Ai saatana. Ai vasko. Ai. Terveisiä Kanaria saarelta. Maspalomas on lokaatio tällä kertaa. Hiekka dyynit lähin tänne pari päivää ennen kisoja vetää pienen reippailu. Itse asiassa tästä dyynillä juokseminen on aika vaikeeta. Vähän raskasta. Ei siinä, nyt on ohjelmassa tällä kertaa Trans-Kanaria. Nyt on ohjelmassa Trans-Gran Canaria. 4 femma, about 4-6. Jotain sillä välillä. Kisapäivä yli huomenna. Pientä tämmöstä fiilistelyä tässä ennen. Olotila ja jees. Mikä se tuntuu, että happea ihan kuulee täysin. Mut kyllä jätään tästä, eiköhän se vertaa maaliin. Ei ole mitään isompia tavoitteita tai mitään. Fiilistely setti tästäkin aika pitkälti. Tein siinä pikkasen reippailu täällä dyyneille ja hotellille ja sitä lasten kanssa Aqua Landia. Otin lapset mukaan tänne. Kans vähän fiilistelee mukaan, jos vähänkin innostui juoksemista. Ei siinä, juoksu jatkuu. Huomenta. Ilmeisesti nyt ollaan matkalla sitten juoksumaan. Se miokko on yöunet vähän jotenkin, vaikka mä oon painajaisia näki ja muuta. Kertokohan se jotain en tiedä, en tiedä. Ei tässä bussille kävelemässä jokinlainen park sur tuolla jossain. Tuolla päin jonnekin. En tiedä mistä sieltä bussi lähtee, mutta tästä nyt pari alan ihmistä tuntuu hiljalleen liikkuvan samaan suuntaan, niin seuraapa heitä. Ei siinä kunto. Saa nyt nähdä, niin kuin aina. Treenit on ollut ok, mutta tuntuu, että on vähän niin kuin puskenut jopa liikaa viimeisen parin kuukauden aikana, että saapa nähdä. Mennään nyt fiilistelemään. Miljoona asiaa vähän rikki, vähän jalat rikki ja selkä vähän rikki. Söin ihan hirveästi meille. Tuntuu, että sitä tavaraa pitää puskaa koko ajan ulos. En tiedä, missä tää voi käydä tekemään isojen ihmisten huoltotoimenpiteitä, mutta... Ehkä sekin selviä, joskin alkaa saada vähän kevennettyä tuota olla tuota kautta. Mutta ei tässä. Mä yritän löytää bussia tuolta jostain. Hyppään bussiin ja puolitoista tuntia varmaan jonnekin vuorelle. Ja... Sitten sieltä ylös vähän ja alas aika paljon. 2 tonnia oli muistaakseni about vertti. Vähän vajaa ja 3 tonnia alas. Mulla on aika monen alamäkiveto. Ja aika teknistä taitaa olla. Oi, kävelemässä tonne jonnekin, minne muut menee. Ei mitään hajoa, mutta toivottavasti siellä on jossain vessa ihan hirveä kuusi. Kaikilla on täällä jotain lappuja kiinni, että, tai ei kaikilla, mutta isolla osalla joku lappu kiinni niiden. Tuossa tota, juoksurepus punaisella tuossa edessä esim. Mutta niinku, en mä nähnyt ainakaan omassa mitään. En tiedä, pitäisikö olla huolissaan. Shit. Tuossa joku huoltsikka edes. Ehkä sieltä saa jotain vessatoimenpideserviseä tai jotain. Hirveä jono oli vessaa, mutta nyt on ainakin akuutis tyhjennetty. Edes sateenkaari. En tiedä näkyykö GoProlle, mutta aina kun aurinko paistaa, vettä sataa. Ja laulukin jo. Nyt kyllä helposti, kun pääsi vessaan. Oi, tää lappuhomma vähän kyllä hämää, että toivottavasti en oo kusessa sen suhteen. Lähden on ainakin juoksettu. Kaikkea, jos ei saa aikaan, niin ei sen maailma kaadu, mutta kivahan tuo olisi sinänsä. Ja voi ihan paska. Lisää paska huusee. Turhaa panikoi tuolla noin, pitäis alkaa vähän kamoja laittaa vielä kuosse. Aina sama sekoilu. Tää on aika iso tapahtuma paikallisesti. Tässäkin pelkästään maraton mittaisesta on vähän yli. Tässä on jotain 1100, mitä mä kuulin äsken. Sitten täällä on joku reilu satanen, olisiko se joku 120, joku 80-ish. Jotain lyhyempiä matkoja. Kyllä täällä ainakin juoksijoita on.
Tääs tää juna pysähtyi reilu kilsan jälkeen. Ei siinä. Hyvä kusia tätä, se ei tota kauan kestä. Tää on jotenkin kroppa vähän sekaisin taas tästä. Vai vai. Oh, tässähän jonotella. Onneksi nyt ei mikään hirveä kiire. Oli kyllä aika kiva toi lähtö, se oli ihan ime hyvä fiilis. Hengi oli ihan täpinöis nää paikalliset ainakin täällä. Paikalliset tää tuntuu olevan vielä varsin iso setti. Kiva nähdä paljon hymyileviä ihmisiä. Muutenkin, että jengi oli hauska. Tässä odotellaankin ehkä vähän enemmän. Jona menee tuommoista aika kapeita kaistaa. Että kun tämän tien olisi lähtee vähän enemmän tuolta idimmeltä, mutta oltiinpa tässä odotella se takin pois myös. Tää enää tunnu vettä satava ja tää todennäköisesti tulee lämpenemään, vaikka tuonne ylös vähän mennäänkin. Siellä pieni lekka mennään tuonne vuorennittain ylös. Se on kaktus. Varmi pitää näpiterä. Kyllä se on numero 2. 30 minuuttia. Pikkasen tuli oltua ruokaa. Ei mitään. Tätä lähtee. Kyllä saattaa pikkasen kestää maali. Nyt perustunki tosta vaan ylös. Mikä se olisi ehkä vetohaluja enemmän kuin tilanne sallii, mutta toisaalta ei ole tänään mikään semmonen intoilupäivä. Näköhän nää puut, nää näyttää tätä kirsikkapuolta. Go figure, en missä voisi sanoa. Mä tullaan myös pilvien sisään varmaan. Ehkä se ripotellut taas vettä, mutta en mä eikö takia laittaa päätteeksi. Hiljalleen vähän nopeutuu. Jälkeen pikkasen hitaasti mummo kuluttaa. Aika liukasta. Pikkasen olisi melkein voinut ottaa tyyli speedcrossit tänne. Nyt on innovin kengät. Mistä on löytynyt? Täällä on monen noita Ultra 3 oikein järkevä kokoisin. Varustelen tiski vaan yksi pari. Tää on vähän kai aiheuttanut jalkavaivoja mulle, mutta ehkä ne yhdet kisat näillä menee. Tää on taas pientä stoppia, nyt ei täällä ole niin paha. Kiva takaa maisemat, tää aurinko vähän pilkottelee tuolta. Ai ai ai, perus possujuna tuunki tosta edellä. Joku sorte havu metsän tapaisessa. Vähän pilven sisässä samalla. Pikkasen oli ripottelee. Tässä menee vetele hiljalle ylöspäin. Tuossa pitkälti jono koko ajan. Turasta lähtee hirveästi ohittelee. Eli saman rako ei muodostu edes. Onko tämä hyvä tunti? Joku kutonen ehkä mennyt nyt. Mikään ei sitä niin toiseksi ainakaan falskaa vielä. Suht vetistä tuli yhtäkkiä, että en kyllä jaksa alkaa laittaa mitään takkia päälle. Ainakaan toistaiseksi, kai tässä kuivu varmaan. Voisi tässä aurinko paistaa myöhemmin. Hän vilposta alkaa olla täällä ylhää. Ei enää ihan hirveän monta plusastetta, ettei jopa tässä lavia mennä.
Eiku, huivi laittais pää. Tää kai varmaan ensimmäinen nousu taputella. Siellä koko vähän välineen. Haluan vähän ottaa vauhtia tuosta. Laita sitä pieltä vielä. Hän on paljon selkiä ottanut tässä vaiheessa, mutta onkin aina parempi näissä ylämäissä kuin alamäissä. Ja tästä eteenpäin on aika alamäki voittosta. Saas nähdä mitä tulee. En ole kovin hyvä näistä kriisissä alamäissä. Pikkasen pitää vielä mennä tonne jonnekin. Mikä hitto oli jälkeen? Haavikko, kallio. Joku eiks tällaisia kaikissa westerneistä tai tällaisia mestu. Come on! Tääkin on vähän paha, kun pitää olla kahteen suuntaan tässä. This rock and go back. This one? Yeah. Okay, thank you. No joo, ees kannassa ainakin mun jutut, joten ehkä mä oon ihan ok ajankin suhteen. Aika makea mesta tää, toi kiva kallio tuolla takana. Tää ajo missä mä oon. Zip! Jaa, pissu paikka tuolla. Tää oli hyvä paikka. Voi. Nyt alkoi lähteä vähän rivakasti alas. Kyllä todellakin saadaan katsoa missä mennään. Ainakin yksi veti lipaa tossa jo. Uurip, eka checkpointti. Ote vaan juotavaa me tähän. Tässä enempää. Mä olen oikeastaan juonut tuossa meidän matkalakuvasta. Yhden setin. Setin toisen tuubille sen. Täytin se. Tuossa on aaku reilu litra. Reilu litra mulla vielä. Oi joo. Ja mitään sattuu. Oi. No, tässä oli joo. Pikkasen hazardia kyllä toi, siis liukasta tommosta. En mä tiedä mitä se tossa oli kiveä tai jotain. Kyllä se jengi vähän pannutteli. En tiedä tää siitä tää hommaa kannata vetää. Noniin, sit taas vähän ylöspäin. Kiva näköala. Oho. Nänne. Se olikin pieni tunkitus äsken. Eikä seuraavaksi taas vähän enemmän ylös. Alaspäin. Varmaan pari 300 äsken ylös. Eikä parista. Tavallista polkua. Kiva. Tämä on vähän jojottamiseksi parin tyypin kanssa. Ne ohittaa mut näin kivikkoisilla jutuilla. Ja sit taas, jos on tullut vähänkin ylämäkeä tai muuta, mä oon pannut niiden ohi. Ai ai, kyllä huomaa, että on ihan oma tekniikka lajeensa toi kivikolla juokseminen. Huhtanut tää makeata. Semmoinen 17,5 kilsaa takana. En tarvitse vähän taittaa tää tavallaan omiin ehdoin, ettei ruveta ryysiksi enää. Alkoi tosi makea näköistä. Sitten ei pääse mihinkään. Siitä on ihan teknistä paikkoja. Etureidet alkaa jo nyt huutaa aika pahasti.
Mutta niin kunto yleisesti on ihan ok. Nyt sieltä on tulossa joku varmaan ohi. Ai again. Eihänpä mä oon ohittanut varmaan 5 kertaa soittanut, mutta varmaan 5 kertaa. No isomman huolon tossa. Seuraavalla pysäkillä. Sinne on joku 2-3 kilsaa. Voi syödä siellä aamupalaa, onkin jännittynyt syödä vielä tänään mitään. Mutta kyllä ihan vauhtikarkia. Oletettavasti tokaa huoltopiste ihan lähellä. Etureidet kyllä aika jumissa. No tää alamäki hommakin kyllä aika muista. Aamupala. Mies ja GoPro ja kaikki on ihan aurinkorasva. Tuli huolet kuin kaiken varalta. Mä olin vähän pidemmän huolon tossa muutenkin. Laitoin tosiaan kunnolla aurinkorasvaa, söin hyvin. Aamupala vihdoin. Kokista, vettä, kaikkea. Nyt vähän hittoa tää pitää mennä. Tuolla on nuoli. Takavika nousu alkaa lähene huippua, vai mitä se sanois. Ihan hyvä tehnyt taas mennä ylämäkeen. Ollut aika iisikin lopupeleissä, ei mitään erityisen teknistä. Ääni lähdössä. Ei hitto. Tuntuu vähän sieltä. Ai ai ai. Maisemat on kyllä edelleen kivat. Alhaalla näkyy pikkuinen mestat, minne mun matkalla todennäköisesti. Kello mukaan 22.35 kilsa erää. Eipä. Mä sanoin, että mä olisin kello 8 vasta perillä. Siinä se alku oli niin hirveet jäätymistä, että puoli tuntia ainakin hukkaa siihen. Plus tää oli ylämäki voitto sitä alku, niin kyllä mä luen, että tähtää johonkin 6 tienoilla. No, jossain reilussa 30. Alamäki kyllä alkaa käymään tosi pahasti jaloille. Mä alkaa kyllä vähän väsynyt. Ei yhtään uskalla ottaa lujaa ja sitten tukee vielä paljon enemmän. Niin jalat käyttää energiaa paljon enemmän. Tässä on joku 3 kilsaa vielä tuohon seuraavaan stoppiin, sitten taas mennään ylös. Jossain 3-2 aid stationin kohdalla. Ai vähän rikki. Vittu ne alamäät kyllä. Ei saatana. Tää menee nopeasti. Juon täällä tuplat ja vedetään ihan pienten amaa ja sit jatkuu.
Tää huolta meni semmin nopeasti vauhtikarkkia. Vieläkin suus. Ja nyt jatkuu. Jotain 13-14 kiloa varmaan jää. Eiköhän tää kaikki maaliin miehelle nyt joku loukkaantuminen tuo, mutta yllättävän raskas setti. Tuota, että niitä alkaa vähän sykkeetkin tökkiä, ettei hirveesti palautunut, mutta... Brr. Ai, tietenkin hirveet krampit vielä. Ai, sen siitä saa kunnohti. Urheilujaamat pöydällä, mutta... Hierrotaan taas. Hän ei pitäisi olla paljon nousua, ainakaan näin. Ei sit ois alla meistä niin paljon tuntunut aiemmin vaivaa vaan. Kyllähän toi tosta. Vittumaista. Ai, tääkin vielä. Hieronta auttaa ainakin hetkellisesti. Toivottavasti alamäestä ei vaivaa niin pahasti. Enääkin semmonen fasaanin verran, eli joku 60 ylämäkeä. Se ei oo paha, ei saa tämmöstä loivaa iisiin. Ehkä pitää pysähtyä kerran hieromaan vielä. Oh, pitää vaan toivoa, että alamäki. Ei oo noin paha, se on kramppailu suhteen. Tätä happia ei kierrä ihan niin hyvin myöskään. Tankkaukset ja muut tuntuu toimivan ihan ok. Ai voi. Vähän raskas setti tänne. Tää on kyllä makeat maisemat jos ei muuta. Ees täältä tuli joku vitun rakka kivikkokin vielä. Ei saa, tänne se varmaan oli joku joki tai joku. Ai. Alle kymppi. Tää kivikko vaan jatkuu, ei perrykkäille. Ihan paska. Joku 4,5. Ei se voi juosta. Ajattelin, että mennä näin nilkkaan. Isoata. Ajattelin, että kun loppuun se on rallattelu alas, vaan loiva alamäkiä. Ei. Loiva alamäkiä kyllä on tämmöstä. Joku 2,3 ja mä oon ihan vitun titi tyy. Ja paljon raskaampi setti mitä mä odotin. Mä oon kohta pari kävelyä äsken päälle. Aina on vikas pari kävelyä. Tää on varmaan itseasiassa ollut raskaan setti mitä mä oon tehnyt koskaan. Vaikka mitä lailla mä voittaa, se tuli vittu tuolla teknistä paskaa. Ai, ei tullu jomma. Kiipeä vuoden edessä. Ei kumpuroissa ja vitun rakkakivikossa. Ei voi. Nyt kun pääsin jo maaliin, niin mukulat varmaan on, että easy hävis. No kiva onneksi, että on ottamassa vastaan vielä kans. Helen on ihan tylsistynyt, kun oikeesti nähdään pidempään. Les avisan de que estaremos en directo en el canal de YouTube de Transgran Canarias.
en el dial 59 Deportes de Movistar, en TN Deporte, Radio Televisión Española y además en Radio Televisión Canaria. Todo eso para ver lo que ocurre aquí, el mundo entero pendiente de Trans Gran Canaria. No niin, pikkasen loppumietti, että olet tuota hotelliuimaalta pari päivää kisojen jälkeen. Ollut pääosin levättyä ja syötyä ja telmitty lasten kanssa meressä ja huvipuistoissa ja ties missä kaikissa perusperheaktiviteeteissa. No ei se oikein hirveän hyvin mennyt tällä kertaa. Totesin, että oikein välillä puhtii ja henki kulkenut ja ne tekniset alamäet, niin kun mä varmaan kiroilin puoli matkaa, niin ne ei ole vaan ollut oikein oma juttu, mutta toisaalta oli ihan hyvä treeni siihen. Se oli ihan jees. Juoksureppu oli testissä. Se oli Neithanin Pinnacle 12, se toimi yllättävän hyvin. Tykkäsin siitä. Pikkasen ehkä väärä koko itselle, mutta kyllä se on just siinä ja sitä voi ehkä vähän fine-tunaa. Niitä hihnoja. Mä luulen, että se tulee ajamaan asiansa vielä tuossa loppuvuoden kisossa varsin hyvin. En tiedä tuosta kisasta silleen, kun oikeastaan se loppu oikeastaan alkoi vituttaa jo aika pahasti. Kaikki niitä rakkakivikot sun muut siinä. Niin. Mutta sitten taas siellä oli hyvätkin hetket. Ekojen nousujen jälkeen se oli ihan käsittämättömän makeat maisemat. Digaili kovasti siitä. Ja se oli semmoista mukavan tasasta rallattelua alaspäin, jossa aika ottaa vähän semmoista niinku aika pehmeätäkin maastoa oli. Se oli ihan kiva. Ei siinä. Tää oli tää kertaa tälleen, että oli, sijoitus oli lopulta jotain 600, 70-ish. Jostain reilusta 900 lähtien, sitten aika paljon keskeyttä, 80 oli melkein varmaan keskeyttänyt. Olosuhteen sinne hän kai ihan jees, mutta niinku perus mitä itsellä yleensä on ollut noin. Aika oli 8 tuntia, jotain 40 minaakö. Matka on nähnyt paremmin kuin 1,5 vuotta sitten tuolta Italiassa. Ja no, siinähän toi. Mutta ei mitään, uusia haasteita tulossa tänä vuonna sitten vieläkin enemmän. Lisää vaan treeniä, niin seuraa kerran vähän paremminkin.